Moikka! Ihana nähdä taas. Ja jos et ole aiemmin katsonut mun videoita, mun nimi on Iida ja tervetuloa mun kanavalle. Nyt mun pari viimeistä videota on ollut aika hektisiä ja niissä on tapahtunut kaikenlaista. Niin tää video nyt sit tulee olemaan vähän tällainen ehkä rauhallisempi ja mä ajattelin, että mä voisin vaan keskustella teidän kanssa ihan pikkusen. Niin kuin mä tuossa viime videossa vähän käsittelin sitä, että mä oon aloittanut nyt traumaterapian, mä käyn siellä viikoittain, niin mä aloin miettiä tätä terapiakonseptia niin kuin kaiken kaikkiaan, silleen vähän isommassa kuvassa. Ja mä olin itse asiassa nyt sit suunnitellut, että mä voisin puhua siitä, että minkä takia mun mielestä terapian kannattaa mennä. Ja että esimerkiksi miten löytää se oikea terapeutti ja terapian muoto, ehkä, jos niin sanotaan. Mä oon siis itse käynyt terapiassa vuodesta 2018 lähtien. Mä aloitin sen takia, koska silloin mun arki tuntui aika rankalta ja mä koin, että siitä voi olla jotain hyötyä. Olin vähän skeptinen, niin kuin mä oon ymmärtänyt, että aika monet ihmiset on just terapian suhteen. Joten se on asia, mistä mä haluan niin kuin keskustella ja mihin mä haluan nytten paneutua tässä videossa, koska mun mielestä siinä on niin enemmän kuin mitä ihmiset luulee. Mutta ei muuta kuin aiheen pariin. Elikkä ihan aluksi, niin mä haluan vähän antaa köniä niille ennakkoluuloille, mitä terapiasta yleensä on. Tosi usein siitä puhutaan sellaisena asiana, että terapiaan mennään vaan, jos on käynyt läpi jotain traumaattista tai dramaattista niin kuin lapsuudessa tai aiemmin elämän aikana, tai että käydään läpi just nyt jotain vaikeaa, tai että esimerkiksi on sairastunut psyykkiseen sairauteen, joka vaatii sitten terapiaa. Ja sehän siis ei tosiaankaan ole niin, että se on ainoa, milloin terapiaan voi hakeutua. Terapia esimerkiksi antaa tosi paljon työkaluja ihan arkielämään. Alkaa oppimaan itsestään ihan todella paljon uusia asioita, alkaa ymmärtämään itseään paljon paremmin ja alkaa niin sanotusti connect the dots, eli se, mitä mä reagoin tänään, niin peilautuu siihen, mitä mä oon kokenut vaikka lapsuudessa. Joten sen takia mun mielestä se on tosi tärkeää, että sä olet terapiassa ja kun asioita tapahtuu sun arkielämässä, niin sä pääset käsittelemään niitä heti, jolloin ne ei jää kummittelemaan sitten ehkä tulevaisuudessa. Se, mikä on mun mielestä myös ollut ihan älyttömän kiva huomata nyt vanhemmalla iällä varsinkin, niin mulla on hirveän monta ystävää, jotka käy terapiassa. Aiemmin mä muistan, että se oli enemmän sellainen, no ehkä tabuu. Ja kyllä musta tuntuu, että se edelleen siinä on sellainen tietty tabuuisuus, että siitä ei ihan hirveästi puhuta tai sitä ei haluta niin kuin tuoda esille, kun taas mun mielestä siinä ei ole mitään hävettävää. Mun mielestä se on ihan hirmu rohkeeta ja mä tiedän, miten iso kynnys siinä on, että aloittaako terapian vai ei. Koska siinä yleensä luullaan, että se vaatii jotain. Se vaatii jotain ikävää, että sä meet sinne. Mutta mun mielestä just se ikä ja ehkä tää niin kun tilanne meidän yhteiskunnassa tällä hetkellä niin on tehnyt siitä terapiasta paljon enemmän niin kun hyväksyttävän. Toi kuulostaa hirveältä sanoa, mut just silleen, että se ei ole outoa, että ihminen käy terapiassa. Mun kokemukset terapiasta on esimerkiksi tehnyt musta sellaisen, kun mä olen tänään. Mä olen päässyt yli tosi vaikeista asioista sen avulla. Se on kyllä ihan maagista, miten se voi avartaa sun näkemystä itsestäsi ja ympäristöstäsi. Terapiassa oppii myös kyseenalaistamaan itseään, muita. Ja koska hienoin asiahan terapiassa on myös se, että se on tuntematon ihminen, jonka kanssa sä keskustelet. Se on ihminen, joka ei ole sun arjessa mukana muuten. Eli pystyy tarkastelemaan niitä asioita, mitä sä sanot aika objektiivisesti. Ja mun mielestä se on sellainen myös, joka tuo siihen terapiaan sellaisen niin kuin erilaisen suhteen kuin esimerkiksi sen, että sä puhuisit ystävän kanssa. Se on tosi tärkeää ilman muuta. Mutta sun ystävillä on niiden subjektiset ajatukset myös, jotka vähän niin kuin voi vaikuttaa siihen, mitä ne sanoo. Terapeuteilla se ei mene niin, vaan ne osaa myös kuulostella sitä asiaa, mitä sä sanot, tuoda sulle erilaisia näkökulmia, mitä sä voit miettiä siinä samalla, kun sä istut siinä tuolilla keskustelemassa niitä asioita ja ehkä päästä pois siitä sun omasta kuplasta, missä sä oot. Ja se on asia, mitä
mä oon esimerkiksi huomannut, että on auttanut mua ihan hirveästi, koska mua on kyseenalaistettu ja oltu silleen, mutta onkohan se noin? Luuleeko se oikeasti, että se voi olla noin, kun mä sanon, miltä musta tuntuu? Ja se on taas sit saanut mut ymmärtämään ihan hirveästi asioita. Sittenhän tulee sellainen iso kysymys, että miten löytää oikea terapeutti? Ja siihenhän ei ole oikeastaan mitään lyhyttä tietä. Voi olla hyvää tuuria, mutta ei ole mitään niin kuin oikoteita. Elikkä se on itse asiassa sellainen prosessi, mikä vie paljon aikaa ja se vaatii paljon omistautumista asiaan. Eli mun terapiakokemukset alkoi vuonna 2018. Mä olin parin terapeutin luona ennen kuin mä löysin mun ensimmäisen vähän pidemmän aikaisen terapeutin. Elikkä se oli silleen, että mä menin sinne tutustumiskäynnille. Se on yleensä niin, että kaikki terapeutit niin ottaa sut yhdelle tutustumiskäynnille, jolloin te keskustelette vähän siitä sun tilanteesta ja millainen toive sulla on siitä terapiasuhteesta. Se ei siis sido sua mihinkään, sä meet sinne, keskustelet ja sit sä lähdet. Ja sit sen jälkeen sä voit päättää, että haluatko sä aloittaa siellä hänen luona sen terapian vai et. Ja mä siis kävin kahden eri ihmisen luona ja se tuntuu joka kerta yhtä ikävältä olla silleen, että kiitos, mutta ei kiitos. Mutta se on myös se, mikä pitää muistaa, että se on täysin ok. Koska terapiasuhteessa on tärkeä, että sä löydät sellaisen yhteisen sävelen. Se on tosi tärkeää, että sulla on luottamus siihen sun terapeuttiin ja että sulla on luonteva olla hänen kanssa. Ja se harvoin löytyy yhdellä kerralla, kun sinne terapiaan mennään. Joten siinä pitää olla sitä malttia. Ja niin kuin mä sanoin, niin kahdella mä kävin ja kolmas oli sit se, jonka kanssa mä tein töitä niin kun, tai yhteistyötä vuoden ajan. Ja hänen kanssa mä viihdyin, me puhuttiin, mutta se terapiamuoto ei ollut mulle se oikea. Elikkä hänen kanssa se meni vähän enemmän silleen, että minä puhuin, hän kuunteli ja that's it. Saatte kommentoida, jos tiedätte tasan tarkkaan, mitkä kaikki ne eri suuntautumiset tai muodot on. Mutta se nyt sitten ei toiminut. Sen jälkeen mä olin aika pitkään ilman yhtään mitään terapiaa. 2021 maaliskuussa mä taas päätin aloittaa terapian. Silloin alkoi nämä kaikki koronajutut olla ehkä pahimmillaan just niin kuin mulla, koska silloin mulla oli se laihtuminen siinä pisteessä, että tuntui, että kaikki romahtaa niskaan ja tuntui pahalta. Niin silloin äiti taas sitten otti esiin tämän aiheen ja kertoi, että hänellä on yksi tällainen ihminen, jonka luo mä voisin mennä. Ja sit mä kävin hänen luona ja se oli sit sellainen ihminen, joka oli vaan sellainen. Ja sen jälkeen mä en oo missään nimessä valmis vaihtamaan häntä yhtään minnekään. Mä koen, että meillä on niin hyvä yhteinen sävel. Tullaan ihan älyttömän hyvin toimeen. Mulla on 100 miljoonaprosenttinen luotto häneen. Ja mulla on tosi luonteva olla, kun me puhutaan. Hän on pystynyt auttamaan mua sellaisista tilanteista pois, missä mä en olisi pystynyt elää. Ja niin kuin ikuisesti kiitollinen siitä, mitä mä oon saanut häneltä, koska hän on antanut mulle sellaisia työkaluja mun elämään, millä mä tuun pystyä pötkiä aika pitkälle, koska hän saa mut ymmärtämään, miten minua kohdellaan ja että mun pitää mun rajoista kiinni. Ja siinä on niin monta asiaa, mitä mä oon häneltä oppinut ja mistä mä aion pitää kiinni, että mun elämä sujuu niin hyvin kuin mahdollista. Mutta summa summarum. Mä haluan sanoa sen, että terapia ei ole asia, jota kannattaa pelätä tai hävetä. Se ei ole asia, mikä on missään nimessä pakollinen, mutta hyvin tarpeellinen. Ja mä suosittelen käsi sydämellä sitä ihan joka ikiselle ihmiselle, koska sitä tarvii aina. Se on aina tarpeen keskustella siitä, mitä täällä tapahtuu tai miltä täältä tuntuu. Ja se on vaan tervettä. Tältä erää mä jätän tämän videon nyt tähän näin. Mä haluan kiittää ihan hirmuisesti, että te katsoitte tämän videon taas. Mun mielestä se on aivan ihanaa, kun teitä on alkanut olemaan niin monta. Ja mä haluan, että te tiedätte, että mä tykkään
ihan hirveästi tehdä näitä videoita. Ja mä tuun jatkossakin niitä tekemään. Ja mä uskon, että mä kehityn siinä joka ikinen video kerrallaan vähän enemmän. Mutta kiitos vielä kerran. Mä haluan toivottaa teille ihanaa päivänjatkoa, isot hallit. Ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka!